opettajani, Madame Gazelin. Tehdään hiekkalinna. Laita ensin hiekkaa ämpäriin. Käännä ämpäri nurin ja nosta se pois. Tadaa! Ja nyt? Voit kaataa sen! Rakastan hiekkalinnoja. Niin! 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 Mitä tuo on? Miksi oksa liikkuu? Ehkä puu tervehtii meitä. Hei, herra puu! puut eivät tervehdi, Helme. Se on Kille Kilpikonna. Kille Kilpikonna. Mitä hän tekee puussa? Meidän on saatava hänet alas. Tohtori Hamsteri huolestuu, kun Kilpikonna on kadonnut. Kyllä, mutta miten teemme sen? Hän on liian korkealla. Haetaan, Madame Kaselli. Hän tietää, mitä tehdä. Madame Gaselli tietää, mitä tehdä, jotta kille kilpikonna saadaan alas puusta. Etsitään hänet luokkahuoneesta. Mii. Mii. Madame Gaselli, Madame Gaselli, kille on juuttunut puuhun? Voi ei, kille raukka, miden on tehtävä jotain? Koeta kestää, Kille. Saamme sinut alas tuossa tuokiossa. Oh, mahdotonta. Liian korkealla minulle. Pipsa, minnepä ystäväsi kanssa hakemaan minulle tikkaat, jota voin kiivetä puuhun pelastamaan Killeen. Päiväkodin ulkopuolella on tikkaat. Auta Pipsaa etsimään tikkaat, jotta Madame Gaselli voi käyttää niitä killen saamiseksi alas puusta. Mennään tänne päin. Sitten, hyvin tietty. Sinähän sinä olet, Kille. Vietänpä sinut alas, eikö? No niin, Kille. Ei enää kiipeilyä tänään. Soitan tohtori Hamsterille ja kerron hänelle, että Kille on turvassa. Kiitos kaikille. Teitte todella hienoa työtä. Varmistetaanpa, ettei Kille kiipeä ylös uudelleen. Kille! hävi nyt taas! Oi, Kille! <coughs> Hyvin Kille on turvassa ja kaikilla on todella hauskaa. <coughs> ensin hiekka ämpäriin. Käännä ämpäri nurin ja nosta se pois. Tadaa! Ja nyt voit kaataa sen. onkin jo ystävänsä kanssa siellä. Hei, herra härkä, mitä täällä tapahtuu? Hei, perhe! Hei, lapset! Meillä on tämän tien korjaaminen kesken. Mitä tapahtui vanhalle tielle? Lähellä olevan puun juuret olivat aiheuttaneet töys. Mikä keki tiestä vaarallisen ajaa? Älkää huoliko, herra Sarvi Kuono ja minä hoidamme asian. Viime viivytte teitä ennenpää. Olette varmasti kiireisiä. Aa, ah, voiko tästä mennä läpi? Ahaa, <coughs> kyllä! Voitte ajaa tien vartta. Olkaa varovaisia. Olemme, kiitos. Näkemiin, herra härkä. Näkemiin, herra sarvikuono. Kiitos, kun korjasitte tien. Nipsan talo. Takaisin kotiin. Tämä on minun isä. Tervehditäänpä häntä. Hmm. Pidätkö herra perunasta? Pipsa pitää. Seuraa minua! <tri> <tri> meidän talonsa on tästä eteenpäin. Kävellään tähän suuntaan. Isä, isä! Meillä on tosi hauskaa. Se on hienoa, Pipsa. Mennään. Katso, kuka täällä on, Jyri. Minä haluan mennä sinne. Hihihö. Hihihö. mennä joskus rannalle. Mummi ja Ukki aikoivat viedä minut, joten pyydetäänkö heitä? Mennään tänne päin. Nämä piirustukset ovat upeita. Piirrämme paljon päiväkodissa. Mennäänkö sinne? Kuulin, että istutit siemenen mummipossun puutarhaan. Muista käydä katsomassa, onko se kasvanut. Laittaisitko sen takaisin päälle, jotta voin lukea? Kiitos. Thank you. Talo. Tämä on mummin ja ukin talo. Ukki on aina puutarhassaan ja mummi hoitaa kanoja. Tämä on mummipossun ja ukkipossun talo. Pipsalla on aina todella hauskaa täällä.